Suomen mestaruutta tällä matkalla. Ei tässä nyt kovin kovaa ennustia tarvitse olla, jos ennustaisi, että sieltä vielä Kataja saattaa nousta JKU:n tuntumaan ja ohikin. Sen verran kova juoksija Jukka Keskisalo on. Mutta sitkeästi edelleen Jyväskylän kenttäurheilijat ja Mikko Leinonen kärkipaikkaa hallussaan pitää. Kolmantena viimeisessä mitalisijassa tällä hetkellä on kiinni Kaustisen pohjanveikot, siellä ankkurina Aki Mustonen. Viimeinen kierros menossa, noin 6 metriä eroa, Jyväskylän kenttäurheilijat ja Joensuun Kataja. Tällä matkalla Suomen ennätys on vuodelta 1987. Se on Lahden Ahkeralla 7.45.05. Joukkue oli silloin Kimmo Vapaamaa, Mika Vihervuori, Markku Kyyrönen ja Jarkko Huttunen. Mutta nyt ratkaisu on tapahtunut. Jukka Keskisalo ryntää kärkeen ohi Jyväskylän kenttäurheilijoiden hieman väsyvän ankkurin Mikko Leinosen. Ja näin Joensuun Kataja on uusimassa viimevuotista mestaruuttaan. Joukkue on tällä kertaa Mikko Auvinen, Olli-Pekka Vanhanen, Jussi Oinonen ja Jukka Keskisalo. Jyväskylän kenttäurheilijoiden kakkosjoukkue juoksee kokoonpanossa Arto Seppänen, Andras Lahdelma, Tuomas Valtonen, Mikko Leinonen. Keskisalo tuulettaa loppusuoralla Joensuun Kataja Suomen mestariksi Jyväskylän kenttäurheilijoille. Kakkostila ja kolmanneksi joukkue numero 2 Kaustisen pohjan veikot. Voittoaika 8.00.60. 15 sekuntia jäätiin Suomen ennätyksestä. Mikko Auvinen, Olli-Pekka Vanhanen, Jussi Oinonen, Jukka Keskisa. Nyt jälleen hyvään vauhtiin tänä vuonna. Vammautumisten jälkeen 13.62.